Ja oikein paljon tervetuloa Mario Makeriin! Pelataan teidän kenttiin. Ekana Zagrantin kenttä Bowser's Ghost House. Bowser's Ghost House. Ja, Bowseri! Siis, pelataanko me nyt niin, että kaikki pitää pelaa läpi? Mä en tiedä vielä. No katsotaan. Mä en uskalla sanoa. Tää on trolli. What? Näköjään. Okei. Okay. Honesti. Mhm. Mä mietin, että olisiko tuolla ollut vielä jotain, mutta... Anyways. Oi! You suck. Kyllä. Nyt kun mä menen tänne, niin... Umpikuja. Jei! Tuossa pitää mennä sitä kast putkesta. Vittu, jos tää on ensistä kuolema. B. Vitu mun. Kato, jättää. Täällä jaellaan rutinallisesti näitä tuliluikkuja. Tuliluikku. Vois tampua. Mitä se hyö? Okei. Okay. Aha! Miten toi on mahdollista? Se meni niinku siitä välistä silleen, että tililin. Shit. Nice. Shit. Ei mitään. Nyt mä tiedän hieman, mitä tää kenttä toimii. Onks täällä jotain? Täällä on, missä se on se developers rooti? Niin. Tässä ainoa huono puoli Mario Makerissa on, että sulla on A ja Y, B ja Y ja sit on A ja X. Ja ne on samat, että A ja B ja hyppy ja Y, X ja Y on ampuminen. Mut jos sä haluut tehdä spin jumpin, se on vittun triggeri. Ke? En mä tiedä. Siis triggeristä hyppää spin jumpi suoraan. Mitä suoraan? Niin se hyppää suoraan spin jumpi triggeristä. Se, siis se oli aikaisemmissa A. Niin kyllä. Vittu! Mun ei pit... Mitäkään vitun nappia mä painoin, että mä... Tein tot vitun spin jumpi, kun mun ei pitänyt tehdä sitä. Jos mä palaisin tätä vittu itekseni, niin mä pääsin sitä vittu ihan helposti läpi. Tai ainakin nää kohdat, missä mä nyt kuolen. Tää on aina, se on aina sama niinku... Striimaat tai höpötät samaan aikaan, kun pelaat jollekin muulle tai ylipäänsä, niin... Helvetisti vaikeampaa keskittyä siihen, mitä tekee. Niin jo. Ja tosi moni niinku huomannut striimatessakin, että vittu et sä osaa saatana. Sitten on se, että sori vittu, lui chattiä. Mä tein sen saman vitun virheen, mikä mä äsken tein. Se on tulikukka. Minims. No niin, kato, kyllä. Tää on niin ennalta arvattavissa tää kenttä. Tää on niin näin. Ja Yoshi. Sen huomas näistä heti. Sieltä on varmaan Yoshi tai toi tähti tulossa. Mä olisin halunnut ottaa Yoshin mukaan. Wow! Hienosti forsattu pois. No toi aika klassinen tapa saada Yoshi pois. Kyllä nyt lentää luuta. Luuta lentää! Get the bone! Wow. Holy shit! Niin joo, ja siinä meikäläisessä kentässä sä saat sen tulikukan alussa. Se on ainoa. Se on ainoa tulikukka, mitä löytyy. Mut sä voit tota... Jos sä saat säästettyä se tohon... Tonne... Magikoopaan asti. Ne! Niin sä saat tapettua sen magikoopas sillä. If you know what I mean. Niin, siis sä voit heittää sen niinku sieltä ylhäältä. No. Ei ihan ylhäältä, no. Mut siis sä pystyt... Paljon piikkejä! Paskaa! Piikkejä! Mut sä pystyt... Sulla on niinku sokoomi periaatteessa. Se on niinku mietitty, että se on se olkataistelu. Metal Gear Solidissa. Kakkosesta. Okei. Okay. Ja sitten aletaan vittu pakottaa Bowserin nokkaa. Pam. Mistä vaan juokse sit läpi? Ei pysty juoksemaan, se on iso. Täh, eikö? Ei pysty juoksemaan läpi. Oikeesti? Alta mä voin juosta. Okei. Okay. Mut se vaatii, että se hyppää. Mutta on tarkoitettu tapettavaks niin. Ta-da-da-da! Jos on iso koopa, ei Bowseri, niin sä et enää sen sit takas. Okei. Okay. Et sun pitää juosta se alta. Ihan fiksusti tehty, koska normaalisti niin pystyy normaalisti voi juosta läpi. Mm. Nice! Sitä on varmaan vähän mietittykin. Tää oli ihan mukava olla mikä. Joo, tää oli ihan jees. Reitataan paskaksi. Se... Joo. Mä just mietin, että pitäisikö meidän... Pretty sick and easy. Mä voisin jättää kommentin. Pretty sick. Mä voisin jättää kommentin. Siinä on jollain ollut vähän liikaa aikaa, kun katsoo tota... You may also enjoy. Missä on toi mikä? Naama? Mikä? You may also enjoy. Mikä? You may also enjoy. Sitten tossa on toi naama tossa, joku piirtänyt pikseli grafiikalla.
Joo. Vähän liikaa aikaa, kenties. Power block stacking, two speed cycle. Selvä. Ja set. Mitä sä kommentoit? Kyllä mä kommentoin. Kyllä please mä wait! Please wait? Mr. Maestro. Plup! Siellä se pitäis. Ding! Mulle just helppo. Tällainen Joni 5V kirjoitti viesti. Hei, siinä on enemmän, tohon nähti enemmän vaivaa, mitä se Joni 5V käyttäisi. Seuraavaksi on Castle of King Bowser 3-5. Missä on yksi ykkösestä tohon asti kentät? Nee, Kritski. Kritski saatana. Kritski saatana. Mielenkiintoista, että sanotaan. Tässä oli 10%. Sä voisit aloittaa tän. Oh, fuck. Tässä oli 10%, sä voit pelata tätä. Selvä! Ei kun mä pelasin, se on... pelataan 5 kuolemaa, okay, tää on tai new, jos kenttä menee läpi. Niin. New Super Mario. New Super Murio. New Super Murika. New Super Murika Bros. America, fuck yeah. Fuck, fuck yeah. Ei pers. Toi oli hanurista toi sienen, kun se tuli tosta pasurista. Okei, okay. New try. Mä ajattelin, että sä juokset suoraan. Toi on uusi juttu toi. Toi, mikä tää nyt on? Toi vitu. No, kyllä sä näet toi. Mikä vittu tippuu tuot koko ajan. Toi Roller Bar. Toi on tota 3DS Mariossa löytyy. Mut se tulee suoraan. Niinku kohti. Siis mikä? Toi, just toi rolleri. Tulee tolleen niinku. Ei vittu! Mitä sä teet? En mä tiedä. Mä oletin, että se lähtee alta pois. Miten tulee suoraan kohti? Se tulee putkesta suoraan, että se ei tule niinku ylhäältä alas, vaan se tulee niinku vastaan. Niinku tossa oli äsken noi kaksi, mitkä tuli sivusta. Niin, niin no siis näitähän oli tossa... Mario Worldissä. Joo. Oh, fuck me. Fuck me. Fuck me, mate. Fuck me, mate. Mario Worldissä. Vittu se hyppää korkealle. Oliko toi kolmas? Oli. Oli. Katotaas nyt. You got two left. I got two lives left. Yes. Mario Worldissa oli kans noita. Ne ei vaan ollut tommosia kierrejuttuja, mut siis tollasia samanlaisia. Ja se tässä Mario Makerissa on jännä se, että sä voit tehdä kentän vaikka Mario ykkösenä. Ja vaihtaa se kesken kaikkea tähän New Super Mario. Tai Worldiin tai johonkin muuhun. Ajaa, se ei toiminutkaan niinku mä oletin. No, hyvä tietää mun omalle pelivuorolle. Joo, mä oletin, että se hyppää sen päälle, mutta se ei hypännykkään. There we go! There we go, yes. Pääset kokeilemaan yes. Isona miehenä tätä. Ei ole vielä oikein tuli kukaan kanssa. Niin, tässä on muuten wall jumpi ihan vaan. Huomasin juuri äsken hiffasin näin, että on wall jumpi. Fuck! Niin sinne pitää olla tällaisia precision jumping. Ei se ole precision, vaan sun pitää hyppää silloin, kun se menee ylös. Ei nytte, vaan nytten. Huomaat sen. Aa, kato joo, niin tossa on tollanen millirakonen. Toi oli tommonen paniikkijuoksu. Niin oli. Varo. Niin oli, se oli paniikkijuoksu. Fuck me! Niin. Ei hyppää, kun se ei tohon kiinni! Pörkele! Jätkä flippaa täällä ihan täysin. Sä oon lyönyt noit vitun... Fuck! Sä oon lyönyt noit kaikki jutut tollaseen erikoiseen paikkaan. Sä et varmana saa sitä kovin helposti. No ei. No ei. No, se meni hyvin se sun precision. Pakko oliko? Tai sit sä vaan odotat sen 3 sekuntia ja sit sä hyppäät sen. Veikkaa, että tossa vois olla kolikko. Vittu, kenen kenttä tää oli? Kritski, vedä käteen. Vittu! Mitä vittu? Se oli muuten... Se oli siinä. Numero... Jatka checkontti myös. Jatka. Fuck! Pitähän meidän näin vittu kentät päästä läpi. Totta kai. Sehän oli se pointti. Wow. Jotenkin tuntuu siihen, että New Super Mario, se on jotenkin kauhean liukas toi äijä. Silleen kun se liikkuu. Joo. Kaikki Mario...
Muistaakseni tässä on tehty periaatteessa samalla moottorilla kuin tää New Super Mario. Eli kaikki liukuu. Joo. Nice. Voi vittu. Tossa on laavaa. Jup, niin on. Nice. Nice. Ja uusi checkpoint. Ja nyt mä saan kans itselleen. Tuliluikku. Tuliluikku. Kyllä. Mutta täytyy kiittää kyllä siitä, että ruhtinaallisesti on jaettu kyllä noin power-uppeja. Joo, ja näitä vittu kenttiä. Meillä on niinku 31 heppua lähettänyt kenttiä. Mitä? 31? Joo, 31 heppua lähetti kenttiä. Nice. Ja muutama lähetti useamman. Okei, okay. Siisti. Et pelattavaa pitäisi löytyä ihan kiireettömästi. Vittu, mun on pakko vaan brute forcea tää. Brute force. Nice. Se on siinä. Se oli ihan jees. Mä pääsin piirtelemaan taas. We gonna draw you a picture. We gonna draw you a picture. Se on ihan hyvä noille, sä otettu selfieitä. En tiedä, et saa. Voi olla, et saakin. Onko se kamera nauha? Kyllä tossa kamera on, mut siis ei oo. Ei tästä näytä olevan. Spoilers! Yes. Ei vittu, muistais muuten. Mä en tiedä. No okei, okay. Ei varmaan se. Katsotaan se. Kebau se. Kerro joku vitsi, mä kirjoitan. Kerro joku vitsi. Joo. Mä tiedän mitä hyviä vitsejä, kun vaimo saa mulla aina paskat vitsit. No siis... Rysysysysys. Sä voit heittää vodkaa. Kerro joku vitsi, mun avioliitto. Mies meni... Vitti. Anna kun kuulee, että se lyö. Vitsi. Mies meni musta. Sieltä lähtee. Sieltä lähtee, please wait. Parhaat kommentit EU. Ke? Ne EU, joo just. EU. Joku jenkki varmaan osaa tehdä paremmin. Kuin... Oh snap. Ensi kerralla pelimuru, siis me jatketaan lisää Mario Maker -kenttiä. Kiitos Kritski ja Zagrant. Zagrant. Kentistä. Hienot mapit. Koodit löytyy descriptionista alhaalta näihin kenttiin.